Okei, hyvää iltaa kaikki. Tervetuloa Teatterimuseoon. Mun nimi on Juha Valkeapää ja mä toimin tänään teidän oppaananne tässä Ollaan eläimiksi Animal Beings-näyttelyssä. Ensin pari käytännön seikkaa. Kuten kaikki näkee, Joonatan kuvataan. Jos joku ei halua esiintyä siinä, niin siitä voisi ehkä sanoa viittoa Joonatanille, että älä nyt mua kuvaa. Sitten semmoinen asia, me tullaan kiertää täällä ympäriinsä, mutta seisoskellen välillä. Jos haluaa ottaa tuolin, niin tuolta löytyy. Ja sitten tämä museo menee kiinni tasan 7. Mua aavistuksen verran hirvittää se, miten me ehditään, mutta mä yritän olla juoksematta. Petteri lupasi, että se antaa meille jonkun sortin signaalin 10 vaille. Sanoinkohan mä nyt kaikki? Sanoin. Hyvä. Mä haluan aloittaa Henrikka Tavin muutamalla sanalla. Eläimeen eläytyminen on tapa nähdä maailma toisin. Miten koira seuraakaan kaikkea? Miten jännittävää, että on juna? Miten junassa on lemmikkivaunu? Miten jännittävää on? Tai kun koira toheltaa risteykseen. Koko risteys purkautuu elementteihinsä. Olemassaolo paljastaa hassuutensa. Joskus olen perhosen muotoinen. Joskus käärme. Joskus olen huojunta vain. Liike, joka ei vie tilaa, ei jätä jälkeä. Perhonen ilmaisee käsityksensä maailmasta.
Seuraava näyttelyobjekti on tuolla. Käärme puhuu kauttani. Hei! Kuoleman tunne. Tai sitten kuollaan. Vaikka lissi vahingossa. Se on lopullista. Tuntuu kohtuuttomalta. Ei helteistä ajatellut. Vaan spermansa kypsymistä. Se vaatii tietyn määrän. Au, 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 aurinko, Emme me aina vaani. Emme me aina vaani. Sopiutuneempaa muotoa kuin meidän ei ole. Suovampaa liikettä. Me emme tallaa. Emme jätä jälkiä. Joka pysähtyy katsomaan näkee kauneutemme ja sopuisuutemme. Kavala. Se on käännösvirhe. Se tarkoittaa notkea, elastinen, joustava, Mutta varuillamme me olemme. Myrkyllisyyteen saakka. Se on henkisesti hyvin rasittavaa pitkälle ruumiille. Mutta jos tietäisit, miten se nauttii auringosta. Kateeksi kävisi tämä alituinen hengenvaara. Tunteet minua kohtaan ovat voimakkaat ja kahtalaiset. Ihminen on valinnut niistä vihan. Minä en. Tuolla kulman takana on mehiläisdisko. Mennään.
Mehiläiset tanssii ympyrätanssia, kun ruoka on lähellä. Mutta kun ruoka on kauempana, ne tanssii väristystanssia. Ja tässä diskossa tanssitaan väristystanssia. Se tarkoittaa sitä, että me piirretään erilaista kahdeksikkoa, 2,5 ympyrää ja yhtä suoraa viivaa. Mä selitän. Ensin. Työmehiläinen, joka tanssii tätä tanssia, no se tietenkin lentää. Se tekee puoliympyrän. Ja sitten täältä se palaa lähtöpisteeseen suoraan linjaan ja samalla se värisyttää takamustaan näin. Sitten se tekee toiseen suuntaan puoliympyrän. Ja taas suoraa viivaa, takamusta värisyttäen. Tuo takamuksen värinä kertoo siitä, että kuinka kaukana se safka on. Jos se on hirveän kaukana, takamus värisee silleen vienosti. Ja jos se on lähempänä, niin sitten voi olla aika kiivas tahti. Mä näytän nopeasti. Eli ensinnä puoliympyrä. Ja sitten suoraa viivaa tonne lähtöpisteeseen ja takamus värisee. Sitten puoliympyrä. Ja taas takamus värisee. Näin. Kokeillaan. Ottakaa vähän tilaa. Täällä on hyvin tilaa. Eli ensinnä puoliympyrä. Ja sitten takamusta väristäen suoraa viivaa lähtöpisteeseen. Ja sitten toiseen suuntaan puoliympyrä. Ja taas takamus värisee ja lähtöpisteeseen. Otetaan vielä kerran puoliympyrä. Ja takamusta värisytellen lähtöpisteeseen. Ja puoliympyrä. Ja takamus värisee, kun mennään lähtöpisteeseen. Hyvä. Tosi hyvä alku. Mä sanon pari finessiä vielä, mutta ne voi niinku pitää ehkä silleen vaan mielessä ja kuvittelun niinku mehustuttajana, koska kaikesta huolimatta me ollaan ihmisiä ja me ei kyetä ihan kaikkeen, mihin mehiläiset kykenee. Mä oon piirtänyt tänne 2 tämmöistä geometrista kaavaa. Niissä on sama kulma. Ja tää kulma kertoo, missä se ruoka on. Koska sehän oli just se viesti, mitä se mehiläinen lähti kavereille sanomaan. Täällä on ruoka ja me ollaan täällä ja tää vie sinne ruokaan tää reitti. Ja sitten samalla tuolla on aurinko, olkoon toi diskopallo, mä laitan sen pyörimään, niin se kiinnittää vähän paremmin huomiota. Noin. Niin tämän reitin ruokaan suhde aurinkoon suuntaan aurinkoon, se kulma on sama kuin tämä. Tässä on tämmöinen kuvitteellinen pystyakseli. Ja sitten mehiläinen, niin kuin näette, se on ottanut kehollaan semmoisen kulman suhteessa tähän pystyakseliin. Ja se on just sama kulma kuin tämä. Mutta meidän on sitä pikkasen hankala. Sitä voi niin kuin välillä ottaa tolleen miettiä, että oho, joo, tossa kun tehdään. Ja sitten toinen asia, toi tanssin pituus ja nopeus, se kuinka nopeasti se mehiläinen lentää, kertoo siitä, kuinka paljon sitä ruokaa on. More is more. Eli jos tanssi on todella nopea ja pitkä, niin ruokaa on ihan järjettömiä määriä. Hyvä. Nyt laitetaan vähän tunnelmavaloa ja mä teen meille vähän musiikkia, niin sitten voidaan tanssia. No niin, hyvä. Ja lähti. Puoliympyrä, moi. Ja sitten värisytellen takaisin lähtöpisteeseen. Ja puoliympyrä. Ja värisytellen. Ja puoliympyrä. Värisytellen. Muistakaa kulma. Puoliympyrä. Ja värisytellen. Puoliympyrä. Värisytellen. Tosi hyvin menee. Ja nyt voisi vielä viimeisenä ottaa sellaiset, että sitä ruokaa on ihan järjettömän paljon ja se on tosi lähellä. Eli tosi kiivasta tanssia. Mehiläisistä lentää hiki.
Hyvä, kiitos paljon. Mä en tiedä, tuleeko mehiläiset känniin siitä nektarista. Tietääks joku? Japanilainen runoilija Matsuo Basho joskus 1600-luvulla. Se kirjoitti, että from the heart of the peony, a drunken bee. Jotakuinkin niin, että pionin sydämestä juopunut mehiläinen. Mä löysin tämän runon Cy Twomblin maalauksesta viime talvena. Oli hieno kokemus. Hyvä. Nyt me vaihdetaan ilmasta veteen. Kaikki näkee. Tuolla on puro. Se ei ole ihan mikä tahansa puro. Antaa olla vaan siinä. Se on raakkupuro. Se on täällä näin. Nyt me sukelletaan sinne. Tulkaa. Ne raakut on tosi tiheesti siellä. Kylki kyljessä. He seisovat kylki kyljessä, kukin omalla paikallaan. Virta hyötyy yli tauosta, mutta he eivät väsy. He tekevät mitä joki on heidän työkseen määrännyt. Syövät mitä vesi ulottuville kuljettaa. Joki hotkii ylemmästä maailmasta ilmakuplia ja tuo ne heille. Ja he hengittävät. He kasvavat sammalta ja vuosilustoja ja suojaavat katveessaan yhä uusia sukupolvia vesiperhosen toukkia ja kalanpoikasia. He palvelevat jokea. Joki tuudittaa heitä. Ruumis tekee tehtävänsä. Ravitsee jälkeläiset ja antaa niille suojan. Toukat kehittyvät, valmistuvat ja lopulta lähtevät. Ne leijuvat ulos hänen kuorensa raosta, heittyvät virtaan ja katoavat. Omillaan ne eivät vielä aikoihin selviydy. Onnekkaimmat löytävät taimenen tai lohen, jonka huomassa jatkaa loisen elämää. Varttua vahvaksi kalan kustannuksella. Toiset menehtyvät alkuunsa. Sataa. Joki paisuu. Vesi äkäistyy. Hän heiluu vasten lajitovereita ja kiviä. Kuori kolhiintuu. Hän on seissyt tässä keväästä toiseen ja seisoo myös ensi vuonna. Tulvia on koettu ennenkin. Tämä on kuitenkin toisenlainen. Vesi hyökyy sisuksiin pian niin hurjana, että hän ei pysty hoitamaan tehtävänsä ja sulkee kuorensa. Joki riepottaa häntä enemmän kuin koskaan. Ympärillä on tyhjää. Toiset ovat tempautuneet virtaan. Ja niin käy hänellekin. Vesi kiskaisee hänet mukaansa. Lyö päin louhuja, pudottaa koskeen, paiskoo, iskee lommoille. Virta vie häntä pois, kohti elämää tai kuolemaa.
On lähdettävä. Ruumis vaatii. On lähdettävä. Pienin tukehtui ensimmäisenä. Sen jälkeen on menehtynyt jo moni muukin. Hän on suistumaisillaan pimeää, mutta yrittää vielä. Hän raottaa kuortaan. Vesi virtaa sisuksiin, mutta hänen on heti suljettava kuori uudelleen. Vesi, joka ennen liidätti hänelle ravinnon ja hapen, on nyt tuhtia kammottavaa lientä. Yläjuoksulla mylvii vieras suuri olento. Pohja tärisee jalan alla. Hän lähtee hivuttautumaan loitommasti. Kuoren alla vanha arpi muljuaa hänen pintaansa pitkin. Kipu sälehtii. Sen hän vielä kestäisi, mutta vettä ei voi paeta. Lopulta ei hirviötäkään. Se lähestyy. Murskaa jalkoihinsa lajitovereita. Rouhii joen pohjaa. Ja tavoittaa hänet. Joki suistuu alta. Hirviö nostaa hänet vedestä ylempään maailmaan. Tämä joki virtaa mereen. Se on tuolla. Siellä on merivuokko. Kun merivuokko tuntee olonsa turvalliseksi, se avautuu maailmalle kuin kukka, jolloin vesi ja ravinteet pääsevät virtaamaan sen elimiin ja antavat sille energiaa. Vaaran uhatessa merivuokko kutistuu, sulkeutuu tiukaksi, litteäksi, pieneksi, miltei huomaamattomaksi levyksi meren pohjaan. Se voi myös ponnistaa irti alustastaan ja uida pakoon. Mennään ylempään maailmaan. Niin kuin kuulette, me ollaan edelleen veden ääressä. Mutta tämä vesi on nyt Serra do Japi-vuorilla, São Paulo-osavaltiossa Brasiliassa. Ja toi sirittävä heppu, se on Hylodes Japi-niminen sammakko. Mä näytän teille, mitä Hylodes Japi tekee siellä joen ääressä. Se hyppää ja juoksee. Se heiluttaa varpaita. Se venyttelee jalkoja. Se nostaa käsivarret ylös ja pyörittelee käsiä. Sitten se kättelee. Moi, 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 moi. Se vääntelee ylävartta ja kävelee hassusti. Sitten se piirtää naamallaan kahdeksikkoon.
Ja tarttuu jalkaan ja näyttää varpaita. Nyt se muuten hävisi jonnekin. Mihin sä menit? Mä näytän vielä kertauksena sen, jos te mä luulen, että tänä iltana te ette voi jäädä tänne, koska tämä museo menee kiinni. Mutta mä uskon, että huomenna te haluatte tulla kaikki kokeilemaan, niin että jäisi niinku parempi muistijälki. Hyppää ja juoksee. Sitten se heiluttelee varpaita. Venyttelee jalkoja. Nostaa käsivarret ylös ja pyörittelee käsiä ja sitten se kättelee. Moi, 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 moi. Sitten se vääntelee ylävartta. Ja kävelee hassulla tavalla. Piirtää kasia naamalla. Ja tarttuu jalkaan ja näyttää varpaita. Tälleen. Me ollaan edelleenkin veden ääressä, mutta tää vesi ei juurikaan virtaa. Tää sijaitsee Marjaniemessä talvella, semmonen leveähkö oja. Ja siellä on sinisorsalauma. Ne tervehtii mummoa ajan hillarilla avantoon. Sitten siellä on myös kurnusimppuja, uskokaa tai älkää. Ne pitää ihan mieletöntä ääntä. Ja sitten siellä on hevosia ja jalkapalloilijoita. Ne tekee. Kun hevonen tekee tälleen, se ilmeisesti rauhoittaa itseään tai tyhjentää sielaimen. Entäs kun jalkapalloilija tekee tälleen? Esimerkiksi Kroatian Luka Susic viime kesän EM-kisoissa. Kun se veti älyttömän hienon laukauksen Italia vastaan, mutta Gianluigi Donnarumma nappasi. Mitä tekee Luka Susic? Ja Kylian Mbappé, kun Ranska pelasi Portugalia vastaan puolivälierä-ottelussa. Sillä on vähän erilainen tekniikka. Tosi hienosti huulet läpättää vastakkain. Oli paitsiossa ja toisen kerran, kun just missas Jules Koundén upean keskityksen. Mutta kaikkein paras oli Englannin toppari John Stones, kun Englanti oli hävinnyt Espanjalle loppuottelu. John Stones tekee näin. Se lähti nimittäin syvältä. Mutta kyllä muutkin urheilijat osaa. Mä en tiedä, katsoko moni olympialaisten miesten keihää heittää. Lassi Etelätalo, 3. kierros. Se kiskasee 84,58. Tajuaa samalla, että okei, nyt mä pääsin 3. viimeiselle kierrokselle. Se menee istumaan ja nyt me mennään tonne. Tämä on Teatterimuseon Black Box. Täällä on jonkun verran eläimiä. Muun muassa kyyhkyjä. Tämä osasto kertoo, miten eläimet tekee päätöksiä ryhmässä. Kyyhkyillä on joustava hierarkia. Siellä vaihtuu jatkuvasti se yksilö, joka päättää, minne lennetään. Kafferipuhveleilla taas naaraat päättää. Ne pötköttelee savannilla ja yhtäkkiä joku naaras tai 2 tai 3
nousee pystyyn, katsoo johonkin tiettyyn suuntaan ja päättää, että tonne lähetään, tai sitten ne menee takaisin makuulle. Jos tulee erimielisyyksiä, niin ryhmä voi helposti hajota pienempiin ryhmiin. Sitten on täällä mehiläisiäkin tietysti, ja mitä ne tekee? No ne tanssii tietenkin. Ryhmä mehiläisiä on lähtenyt etsimään uutta pesäpaikkaa. Ja hyvät pesäpaikat tanssituttavat. Eli ne katsotaan, että okei, tuolla ne tanssii 3 sekuntia, tuolla minuutin ja niin edelleen. Se paikka, mikä tanssituttaa kaikkein eniten, siitä tulee uusi pesäpaikka. Nämä norsut on kummallisia. Sitä ei tiedetä, että minkä takia tällainen norsulauma, se kulkee savannilla taas ja yhtäkkiä se voi vaan pysähtyä, jäädä niille sijoilleen minuutiksi tai pidemmäksikin aikaa. Kokeillaan tätä yhdessä. Lähdetään kuljeskelemaan täällä ja mä löydän kädet yhteen ja me jähmetytään niille paikoille. Ok. Kiitos. Tässä kopissa on naaraskarhun talvipesä. Hedelmöittyminen tapahtuu kesäkuussa. Kesäkuusta syyskuuhun alkio odottaa munan johtimessa. Jos kaikki on hyvin, alkio kulkeutuu kohtuun. Varsinainen raskausaika kestää vain hetken, ja margariinipaketin kokoiset raakapinkit syntyvät talvipesään. Limakalvon punaiset kuusen kukat. Hän ei syö, hän ei juo, hän ei ulosta eikä virtsaa. Artemis-papittaret asuvat kylän ulkopuolella, peseytymättä koskaan. Hän on lähes omavarainen. Rakkoon kertynyt virtsa kiertää paksusuolesta maksaan, jossa virtsa muuttuu aminohapoiksi ja valkuaisaineiksi. Vastasyntyneet änisevät tauotta. Hän on suljettu. Vastasyntyneet ovat osa tätä suljettua järjestelmää. Vastasyntyneet ovat ä. Hän syö istukan ja muut jälkeiset. Maito pisaroi, sakea termi. Tippaakaan ei mene hukkaan. Hän on systeemi. Hän hengittää. Karhuttaret ovat 12-16-vuotiaita lapsia. Varastorasva palaa. Hän käyttää hyväkseen vastasyntyneiden mitättömät ulosteet. Hän on suljettu. Valkuaisaineita irtoaa kudoksista ja muuttuu maidoksi. Hän ei liiku. Sydän lyö hiljakseen.
Täällä nurkassa on vielä 2 eläinporukkaa. Tosi pitkiä eläimiä ja sitten aika pieniä eläimiä. Niille on yhteistä se, että molemmat laulaa. Kirahvit hyräilee öisin. Hiiret taas laulaa seinässä niin korkealla äänellä, että me hädin tuskin kuullaan niitä. Ja jos sä sattumalta näkisit laulavan hiiren, sen ulkomuodossa mikään ei kerro, että se laulaa. Kokeillaan yhdessä. Korkealla vienolla äänellä mitättömästi elehtien, eli ilmeettömänä. Olipa kaunis hiirikuoro. Mennään tuonne toiseen maailmaan. Täällä on 2 lentävää olentoa ja 1 nisäkäs. On kärpänen, jossa William Blake kirjoittaa, että eikö se kärpänen ole niin kuin minä, tai minä niin kuin kärpänen. Ehkä hän puhuu kuolemasta, muista tuntuu. Mutta mä voin tulkita teille tämän toisen runon, tämän Eeva Kilven runon Hyttynen ja iso liha.
Sekin on oma maailmansa keskus. Sekin on minä. Ja sillä on velvollisuuksia itseään ja lajiaan kohtaan. Nyt me palataan lähtöpisteeseen. Sisälläni kukkii maisema, jonka vain tämä katoavaisuus erottaa ympäröivästä luonnosta. Ne yhtyvät kerran, sulautuvat toisiinsa aidoitta. Ja minun sieluni talon paikka kasvaa umpeen. Inside me, landscape flourishes, separated from the surrounding nature, only by this transience. Once they will merge, seamlessly melt into each other, and the plot of the soul of my house will overgrow. Ja nyt on loppulaulun aika. Sitä voi seurata tässä. Palata maaksi. Olla niin lähellä maata, että kuulee mitä se sanoo. Tulla osaksi sen ääntä, sen tahtoa ja tajuntaa. Palata siihen, mitä on aina palata maaksi. Olla niin lähellä että kuulee mitä se sanoo. Tulla osaksi sen ääntä, olla sen tahtoa ja tajuntaa. Palata siihen, mitä on aina tiennyt.
kierros on ohi. Tuolla on käsiohjelma. Kiitos.